Tervepä terve, se on Atuska täällä ja tällä kertaa meillä olisi tämmöstä vähän erilaista vaihteeksi, eli Left 4 Dead 2 modaatte esitätte ajan kanssa. Otetaan vähän adrenaliinia sieltä ja... Ketään ei ollut pesulla. Reloading! Mitäs täällä? Täällä on meille pesismailla mahtavaa. Vaikaa väitä lähtemään. Mä tekin mieli vaan pelata Left 4 Deadia, niin mä ajattelin, että pelataan vaan pitkästään aikaa Left 4 Deadia. There's a hunter someplace around here. Get off me! Get it off me! Get it off me! Look out! Täällä ei ollu mitään. Tää tuu etteen. Reloading! Nää on nää botit hyviä välillä, kun ne vaikuttaa etteen. Meikäläinen räiskii menee. Reloading! Tosakki on witchi. Patrick. Reloading! Tähti. Vauvapesu yhdessä. These are zombies that are in the gas. Kill the light, man! Miss a witch. Incoming! Tähän on modattu ja Zoe ja Bill on modattu ja tähän muita niitä en muistakaan kaikkia. Oh, putkipommi. Ja vähän tämmösiä kaikkia aseita on modattuna. Reloading! Mutta se aseita ei tällä kertaa. Tää on kaksi pistoolia. Reloading! Reloading! Pillereitä. Reloading! Täällä ei oo mitään. Täällä on joku. Tehdäänpä silleen, että... kaksi molotovia. Otetaanpa lauma meidän kimppuun. Noin. Mitä tulee? Get ready, ladies! Tämän paljon. Ja mistä sitten? Granaattia ja haetaan molotovi. Sieltä haetaan molotovi niitten niskaa. Haetaan toinen molotovi. Haetaan paljon molotovia. Saadaan aika paljon kamppu. Ui, siinä meni Donkey Kongi. Chargeri on modattu Donkey Kongiksi. Mä pelastaa sen, kun ootapa mä näytän tän Donkey Kongin uuteen. Tässä on Chargeri. Elikkä Donkey Kongi vanha kunnon. Aabina. Smoker, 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 ei.
ei riittänyt mun laukaukset sitä kohti. Mutta eipä tässä nyt vielä. Tämä on vasta ensimmäinen pätkä meillä. Sieltä tullaan vastaan jo ja täällähän on paljon porukkaa. Ja boomerikin siellä. Mikäs sä oot? Kirves me otetaan todellakin. Incoming! Tappo tuosta. Hell yeah! Noin, no ja katsotaanpas. Meillä oli 83 tappoa. Paljon paremmin kuin muilla selviytyjillä ja no tuossa vähän showi, kun se säikäytti sen vitsin. Mä olisin ehkä yrittänyt kiertää sen, mutta botit on botteja, minkä vesti teille kaikille. Ja niin hirveällä vauhdilla ollaan kasvettu. Loppuna tein viiesaan tilaajan spesiaalia ja pamahti 600 rikki. Ja nyt ollaan... Oli aika mahtavaa tunne nähdä, että niinku... Otapa sunnuntaina tein striimiä, pamahti 600 rikki, niin... Vauhti. Nousu. Käy sitä listaa, että mitä kaikkea mä testaisin. Tässä on nyt tämä Left 4 Dead 2 läpipelu. Tässä nyt ei kauaa. Sitten on... Assetto Corsa on tulossa. Ja vähän kaikkea muutakin. Ja tässä aseita otetaan se tuommoinen kromaattu haulikko. Mikäs täällä on katana, jes. Ehkä pelin paras menee asettua. Kompressa ei lasketa. Ja se on jotenkin siitä huono, että siinä on puhuttu tehtänsä ehkä tarvitsen. Ja se on vähän liian aikaisin. Reloading! Reloading! Siksi mä sitä tykkään käyttää. Taas vähän kenttä latautuu, noin choki sai sen yleensä. Siellä on joku boomer. Nyt on noin nyppittää pakkataan käyttöön. Se on niin paljon, että pakko vetää boomer. Noin, saa ruskaa boomer vielä. Victory. En saa mitään, mä sitä vähän vahingoitin ainakin. Oi voi. Kevätki se lähenee vaan. Täältä on ensimmäinen modattu ase. Tää on niinku rinnakkaispippunen haulikko, se on 10 kuta. Noin, no niin nyt päästään jatkan. Tässä oli vaan pari näitä, kun ne otti kans nuo muut näitä samoja aseita. Kive. Äänet on muutettu ja tää ladataan tosiaan näin. Spitteri sarvii hengiltä. Noin saatiin smokerikin hengiltä. Mä tykkään tästä, tää on niin mukava nopia ase. Reloading! Noin, vähän verta naamalle. Oliko täällä mitään? Pankkeis on pimiä. Ei ollu mitään, jatketaan matkaa. Otetaan kaikki erikoiset tapot. Charger! Ei mä oteta tuota.
tästä pyssystä enemmän. Otetaan vielä panokset käyttöön, niin... Reloading! Okay. Tankki. Se on Terminaattorin tyylinen. Koska se on yhtä vahvia kuin Terminaattori. Noin se on hengiltä, että sä näette. Se on Terminaattorin tyylinen. Laita vähän panostäydennystä. Go on and heal up, Zoe. Jatketaan matkaa. Herra poliisi, setä. Mitäs täällä ilmaa-pistoolin revolveri-versiona tässä meillä nytten? We might need these. Molotovia tarvitaan mieluummin tämä. We got weapons over here! Aulikko samanlainen. Over! Reloading! Tämä yläpuolella se witchi. Ammo here! I'm reloading! Targerikin tulee kohta. Reloading! The kill the light! Toi on one shot. Reloading! Francis, check your fire! Juosko mu ettee? Zoe sai tapoo siihen. No niin, sinä se tehdään. Perkele! Anteeksi viikkään. Tää Chargeri on meikäläistä. Just se pyssy ei oo isä. No, onneks mua parannetaan. Ei tarvi omaa medkittiä käyttää. Valmistellaan vähän täällä. Ootappa, meikäläinen on tuolla, niin tässä saa olla yks tommonen ja... Onkos täällä muuta? Eipä juuri nytte ole. Käännetään siitä. Otetaan tämä käyttöön. Francis! Kukis edes tämä on täällä? Juostaan. Mitä ne pelastaa toisensa? Meidän elämä on kaikkein tärkein. Spitteri sylykäs jostakin suunnasta. Syö! Tuolla ei taida olla mitään. Jatkamme matkaa. Täällä on panoksia. Ammo here. MP5. Vai... Bunch of guns over here. Otetaan tämä.
pari ikkunaa palaa, siksi jos nähtäis pari zombia. Säkin on äänet. Nyt mä näytän teille vielä sen toiseen aseen, niin otetaan täältä tämä. Tämä näin. Tää on niinku AK:n päällä. Smoker! Te on täällä painotte meidän. Reloading! Takaa kautta. Oi! En oo ampunut! Jackie! Hey man, that's not cool! No mitähän juokset siihen mun ettei, jos sä et halua tämä ampunut? Reloading! To the pawn shop! Reloading! Reloading! Eikä muuten varaa sen yhtiä. Reloading! Enpä kahtoo mitä aseita meillä on safehouseissa. Quit pissing around and get in here! Otetaan. Mä haluu tästä kannalta. Ah shit! Tehdään näin. Everyone inside. Semmosta mättöä. Reloading. Hiilataan itse. Come on, everyone in here. Ja siellä kos muuta. Lock the door. Yeah, villukin sille. Taas mentiin ylivoimaisesti johtoalueella. Kirkkaasti kärkeen rynnättiin tuolta parhaana puolustajana, myös tankin tappajana. Ylivoimaisesti. Witchillä on noin 1000. Ja mitäs niitä muita on? Lähitaistelija meikäläinen teki yhden
tapoa vähemmän lähitaisteluaseella mitä Louis. Sitten löytyy Magnumi, 15 erikoissaastunutta. Aika kova, aika kova! Turvassa ainakin vähän on. Katsotaas mitä ne viemärit tuovat tullessaan kertaakaan. Tää on mukavaa pelata tosiaan mod kerran tää orminaa läpi, niin vaihteeksi sitten modaattuna, josta näitä eri aseita ja läpäisiä. Bill näyttää tuolta, Zoe näyttää tältä. Ja silleen. Reloading! Hirveistä pillereitä. Molotov's over here! Grabbing pillereitä. Täällä on kans seuraava modaattu weapons here! Tähtäin ei toimi. Muuta kuin snipes. Charger! Moottori saa olla siinä. Otetaanpa nää muu. Reloading! Palaavat ammukset. Reloading! Jaa, no otetaan se moottorissa. Täysillä ammuksilla. Sama ase. Sama ase, sama ase ja... Sitten mennään hissille. Ja... Ei me odoteta. No Bill kerkes tulla. Zoe saa olla. Stiili käy. Reloading!
Reloading! Täällä mitään. Ei. I'm reloading. Tuonne me ei vielä mennä. Putki reloading! Pohdi. This way, kid! Täällä on just toksia hyvää. Francis, use your first aid kit. No. I'm on to someone on the healing. Cover me. Cover me. Ku kaikki menee pois just kun mulla on hyvä tiimi. Tasoikko. Reload. Tuosta alas. Siellä on ollut ainakin ykkösessä reitti. Mikä on? Laser tähtää. Okay. Sitten viemäki. Reloading! Hop. Täällä oli näitä tunneleita. Reloading! En yhtään muista mistä pääsin minnekin, mutta seikkaillaan. Mitäpäs oli? We got weapons over here! Yes, yes. Reloading! Charger! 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 Magnum, yes. Anoxia. I'm reloading! Täällä suunnalla, mutta näin muita tulee vastaan kaikkia erikoishommia. Reloading! Täällä ei näy, se on tällä... Tuossa menee tikka, tuosta päästään ylös. Tämä on ollut vähän tutkia. Täällä ei oo mitään... Watch out! Täällä on tankki, siellä on tankki. Tämä on vähän äikkää. Zoe kuulee ihan kohta. Täältä kerki sitten sen tappaa. Hienoa. Adrenaliini. Sinne piikitetään vaan. I feel like crap. Reloading. Mä en iskere nyt ampua sua. The hospital! We made it! Reloading! Siellä on first aidi. Vetää sen. Ja hoitaa. Zoe!
reloading! Behind you! Reloading! No niin, nyt alkaa puhua se PSG-ykkönen vai tämä. Rock and roll! Jes, mahtavaa. Seuraavaksi mennään sairaalan sisälle. Ja käydään vähän katsoa, saadaanko me vähän apua. Hoitajia, lääkäriä. Me kipeästi apua. Pellollekin pitäisi kohta puoli ryykätä. Saan hän milloin. Bum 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 bum. Witchille me taas aiheutettiin ihan mukavasti. Niin, mitä sairaalaa? Elikkä PSG vai tämä? Bill, might be time to heal up. Ja se on enemmän puteli. Mutta se ihan sillä periaatteessa. Tuo on aivan järkyttävää tuo tykki oikeesti. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Bad boys. Räisty siellä. Laitetaan täydet patruunat. Mitä se Louis? Reloading! PRC. Otetaanpas tämä, mä haluan testata vielä, että saadaan yksi glitsi toimii. Toimii, sinne katsotaan. Etra poliisi. Poliisi. Oletteko kunnossa? Reloading. Minä haluan. Ota sinne. Mä en ottanut edes first aidia, mutta kannattaa sekään hakemassa. Missä se on, missä se on? Ei täällä oo! Here you go, you can have this. En hold ota! Up, I got something for you. Here. Take this. Itelles. Hold up, I got something for you. Hell, I don't need it. Niin just, I don't need it. Okei, mä oon tässä glitchin uudestaan. Tuossa on... Hop, sinne katos. En tiedä miksi mä halusin tehdä niin, mutta mä halusin tehdä niin. Yeah, I got something for you. Yes, no otetaan sitten. No täällä on takia jäänyt toinenkin. Weapons here! Weapons here! Mistä täältä pääsi minne? Bill! Se on ratsisi taas paljon.
Windows XP näyttäisi olevan tässä aivoneensa. Ihaassa! Kyllä. Weapons here. Nyt saa tuoki boomer selen. Ennes osu. Se tuli kuin osu granaatti heitti. Reload. Behind. Reloading. Kaulus mahtuu palaamaan. Minne menit? I'm reloading. Good one. Missä se on? Täällä oli magnumia ja... Weapons over here. Tämä nyt tämä snipukka. Täällä on jotain. Mulla on molotovi. Näytäkään tästä ääni. Hold up. Weapons over here. No hiila. Medkitti katos täällä. En es osuunu. En es osuunu. Kyseessä oli jotakin kippaa, mutta... Näköjään tultiinkin jo täältä. Mä haluun tutkia. Tänne otettu choppeja. Reloading! Kela ne on. Look out! 2-for-1. Molotov! Oli niin puhas osuma, ettei jäänyt edes jälkiä. Bunch of guns over here! Someone's gonna need these. This is gonna be good. No, they're going for this. Jumpy. Reloading. We didn't have long guards. Boys, we're garbage stuff. Bill Bendele. Out of that. Our hunter's on Zoe! Hissi tuli. Hissi. Louis tulee. Tulee. Elevator's here. Mitä sä hommaat? And what were you shooting? Tuttu yksi patrulli. Tuuppa nyt. Are you ready for this? Fire in the hole! Ei oo totta, pitääkö mun tappaa tuo Louis? Ammo here! Here, man. Take this. Merry Christmas. I got something for you. Share the wealth, brother. Tuantas. Tuu tänne.
come on. Don't shoot his feet! Rifle. Nice. Ei näytä sille. What the hell are you doing, Francis? I'm down! I need some help! I thought you were a hose for sure, but I think I can get you back. I need some help over here! Help me! Help! Mitä teitä vaivaa? Shit, I need some help! I need some help! Mitä teitä vaivaa? Niin soui, tulkaa nyt auttamaan joku. Good one! Help me! Onko tää näin rikki? Fix your game, se on missä. Eikö se oo ihan kohta kuollu? Need a little help over here! Help me! Ootteko te kuuroja ja sokkeita? Ensinnä tuo yksi ei voi tulla sinne hitoon hissiin. Sitten nuo kaksi ei voi tulla pelastamaan. You call this a zombie apocalypse? Don't hold it. Ne vaan halus meidät pois peistä ihan selvästi. Aivan selvästi nyt ne menee ite. Tom Bill. Saksan lippu olka päässä ja hirviä aseistautunut ja sätkä huulessa ja MP5 kourassa molemmilla ja Zoe on tommonen badass punk girl. Revolveri reidessä ja vetäkäähän nyt loppuun asti. Zoe haluaa mennä. Hei, joo, pelastakaa. Yes! Uija, me saatiin MP40. Oi, mahtavaa. Tää on kyllä aivan paras ase. Tietä ehkä tappavia on, mutta niin tota haipommi. Äänet on vimosen päälle. Kuvat on muutettu. Mä nyt niin tota vie huolen, että mä saan pistää tämä asse. Musta tuntuu vaan, että tuo haluaa räjäyttää. Mitä täällä oli? Siinä oli kirves. Täällä ei ole mitään. Siellä on witchi. Safe room up here. Watch, that witch is getting bit. Mä etten pelastun teidän. Mä tuun ihan ensimmäisenä tänne, otan patruunat. Missä tota ensiapukakkaus. Hiilataan itemme. Zoe on dead. Otetaan toinen. Se on fine. Näytä pientä MP40. Koska se on aivan paras. Siitä ei pääse mihinkään. Oi. Nukkaan, koska siellä oli, ne olivat niin rynkhäreitä minua kohtaan, niin minäkin on vähän sitten ärpyttää. Mua ei jätetä sinne kuolemaan, varsinkaan kun ei ole vaaraa. Ja
Louis, sä näit mitä ei kävi, kun sä et tullut hissiin, me molemmat kuoltiin. Niin totta, saatte nyt MP40, ja nyt me koitetaan pöpö. No niin, tuossa nipukkaa ja let's find that radio. Sä oot taas elossa. Se on ottamaton metsästyskivääri. Se olisi hyvä, mutta me pidetään tää. Me pidetään tämä. I'm reloading. Tänä. Potilas paennut. Reloading. Joka on huoneen läpi. Keräluokka ohi. Selviytyjille ainoastaan. Reloading! Good one. Potilaat takaisin huoneisiinsa, vierailuaika on ohitse, ainoastaan selviytyjille. Niin mun säännössä luki. Reloading! Sieltä siis. Vilja Zoe on heti niinku delaamassa ihan samalla mulle. Sitten mä haluaisin Zoe pysyä hengissä, elikkä hiilataan Zoe. Ole hyvä vain. Granaatin heiti. Missä? Missä? Täällä. Granaatin heiti voittaa. Reloading! Tämä on Uber. Vastataan radioon. Se jos et... No, täällä on... Ammo here! Revolveria ja... Medikittiä ja... Old man, use your health, kid! I'm healing! Meillä on granuheitin, niin se saa 500. Okay, I am on my way! ETA 15 minutes! Nyt missä on? Hey, help is on its way! Let's have some fun while we wait! Ready? Come on, let's go! Mistä tulee? Get ready, ladies! Mistä? Reloading! Sieltä! Reloading! That's all we... Reloading! Tulee tankki.
didn't see that! Missä? Reloading! Tuota ensinnäkin molotovi. Missä se tankki on? Missä se tankki on? Siinä. Harakkia ja molotovia. No se telas siihen, vetanpa taas. Mikä voltti? Fire in the hole! Reloading! Välitä piikkilangasta niinku yhtään mitään. Ammo here! Smoker! Reloading! Great shot! Zigzag, zigzag. Reloading! Hey man, that hurt! Reloading! Suosa. Reloading! Kyllä boomerin. Sitten löydä sut ultratoon. Ja vielä kertaa. Noin. Mä suojeli sua. Anteeks. Mikäs täällä? Nightstick. Hop. Nyt jos. Missä tankki? Charger! Ai. Ääni kuuluu, mutta mitään ei näy. Kahdy. Siin! Ilta ja granaattia. Älä koske mun Zoeyi! Pitäis kohta tulla se eli. Chopper's here! Let's go! Joo. Se on kyllä. Se on kyllä. Se on kyllä. Saa taitella merkitystä. Se on kyllä. Reloading! Reloading! Joey tulee! Everyone in a helicopter! Go! Holy shit! Tulee se. Oiko oli takki tuos? Oi oi oi, joo, mutta se oli siinä ensimmäinen jakso, ois tässä sitten. Kertokaa ihmeessä mitä piditte tästä sarjasta. Tätä voisin myös peittää läpi, se on semmonen noin 10 jakson sarja tulis. Ja niin tälle, että kertokaa mitä mieltä te olette. Selviytyneet ovat paineet. Mahtava homma. Kiitos kaikille katsojille. Ja kaikki tosiaan selviydyttiin tästä. Ja meni 51 minuuttia. Eli tämä on semmoinen tunnin jakso suurin piirtein. Ja tosiaan kertokaa mitä mieltä olitte. Teekö lisää vai jätetäänkö tämä tähän yhteen jaksoon. Jos oot uusteella, paina tilaa nappia, pistä peukku ylös alaspäin, mitä mieltä olit videosta, jätä kommenttia alle ja kiitti tosiaan kun katsoit. Ja eipä siitä sen enempää, se on Atuska täällä ja seuraavan kertaan, se on moro!